muuse khudbadda qiimaha leh ee soo jeedisay iminkana waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Finland Maria Tervetuloa. Lämmin kiitos. It is an honor to be here on this wonderful, beautiful day of celebration. On ilo ja kunnia olla täällä tänä hyvin merkityksellisenä ja tärkeänä päivänä. Ja mä yritän nyt puhua somaliaa. Kuunnelkaa. Älkää naurako. Okei. Okay. Maalinta Harjada. Jamhurieda. Somaliland 18 May. Sannat Guro Waan. Shukran. Tää oli tosi vaikea opetella ja mä mietin, kun mä olen itsekin maahanmuuttajan äidin tytär. Mun äiti on syntynyt Ulan-Udessa, Siperiassa. Ja hän tuli Suomeen vuonna 1965. Hän ei vielä tänä päivänäkään puhu kunnolla suomea. Ja mä mietin, miten vaikea on, kun tänne Suomeen tulee. Miten vaikea kieli suomi on. Ja oppia se. Ja Maria puhuu täydellistä suomea. Hyvin täydellistä. Ja miten lyhyessä ajassa. Se on tosi kunnioitettavaa. Ja sen takia mä ajattelin, että mun pitää opetella somaliaa. Ja sovittiin, että vuoden päästä mä yritän pitää koko puheen somaliaksi. Maria sanoi, että mennään yhdessä somalimaailmaan. Siellä mä ehkä opin paremmin. Mun äiti tuli Suomeen vuonna 1965. Mä synnyin vuonna 1969. Mä seison tässä teidän edessänne maahanmuuttaja-äidin tyttärenä. Ja mä haluan puhua kaikille teille äideille ja tuleville äideille ja isille ja tuleville isille. Teidän lapsista voi tulla ihan mitä vaan. Mä olen ollut politiikassa Suomessa 20 vuotta. I have been in politics for 20 years. I'm a daughter of an immigrant mother. Wow. I'm a former minister of social affairs. Mä olen entinen sosiaali- ja terveysasioiden ministeri. Maahanmuuttaja, äidin tytär, seisoo tässä teidän edessänne. Mun äiti on musta ylpeä. Te saatte olla teidän lapsista ylpeitä. Teidän lapset voi saavuttaa ihan mitä vaan. Ja mä haluan poliitikkona, että Suomi on sellainen maa, kun se mahdollisti minulle sen, että minusta voi tulla kansanedustaja, minusta voi tulla ministeri, että myös teidän lapsista voi tulla kansanedustaja, teidän lapsista voi tulla ministeri, teidän lapsista voi tulla ihan mikä vaan. Pitää tähdätä korkealle, pitää luottaa itseensä, pitää uskaltaa. Sellainen on minun Suomi ja mä haluan, että se pysyy sellaisena tulevaisuudessa. Te tiedätte, että on tulossa vaalit. Tänä kesänä europarlamenttivaalit. Aina kun ihmiset kokoontuvat tällä tavalla yhteen, whenever people gather together, there is power. And now this power is needed. Tänä kesänä tätä voimaa tarvitaan. Euroopassa on liikkeellä laita oikeistolaiset, äärioikeistolaiset voimat, jotka eivät halua
sellaista Suomea, jossa mä olen saanut kasvaa, jossa maahanmuuttaja äidin tyttärestä tulee kansanedustaja ja ministeri. Meidän pitää taistella niitä sellaisia voimia vastaan, jotka eivät halua, että lapset voivat kasvaa yhdenvertaisina. Jokaisella lapsella pitää olla oikeus tulla keneksi hän haluaa. Ja siksi kesällä näissä vaaleissa on tärkeää äänestää. Äänestäkää niitä, jotka puolustavat teidän lapsianne ja teidän lastenne tulevaisuutta. You need to vote for those candidates that will fight for your children's right to be equal in this society. Don't let the far-right forces win. It's up to us all to keep this world tolerant and safe for our children. Help me do my job, and I will help you to have a good future for your children. Thank you.